Nyt minä olen taas rallattelemassa ajamassa tuota autolla. Minä menenkin kiuruveillä käymään tuota. Itse asiassa sillä tavalla nyt tehdään tämä homma. Se onkin kiuruvesi nyt määränpäänä sitten tosiaan, että käyn siellä postissa ja hakemassa polttoainetta ja tää minun piti vielä hakea bensaa ja voi hyvänen aika. Niin tuota siinä se mahtava homma, kun on kaveri tosissaan, niin ne hommat menee paljon liuhakammin ja tuota tuplasti voidaan sitten tehdä vahinkoja ja tappioita tietysti yhdessä tuumi. Ei ole niin aina itse syypää sitten niihin. Tosi yksi jakajahan niin on tappiolle, vaan joka tapauksessa sitten ottaa itse ne kuitenkin on jaettava itsensä kanssa. Mutta joo, jospa se siitä lähtisi tuota, kun opetellaan koneet ja laitteet, niin Markon kanssa ahkera tekijä ja tottunut käsillä tekemään, niin nyt sitten näin. On mahoton komme on päivä. Nyt tuota tosiaan kävin kiuruveellä tuossa ja nyt sitten ruppeen tuo tankkaan tuo jopo mopovehkeen ja on sitä sotakalustoa paljon meillä Tantereella kyllä. Hirmuinen kalustomäärä. Kanikka mahtuu tuossa olemaan ja minä mahun olemaan tässä ja mahun tästä välistä menneekin vielä. Paljonko sillä on tilavuus? On kyllä se varmaan joku 30 litriä. Ei oo paljon. Puolet on mennyt. Niin se on tuon mallinen, niin se tuota häättyy olla vähän. Tämä se ei kyllä tule näin onnistumaan mitenkään. On tuossa väärinpäin tämä tankkiloinen. Saasko tätä vähän sen venytettyä? Suosti. Vaan sitä venytettyä. No. Tässä tulee aika tehokkaalla tovolla tästä tuota. Mulla. Se taittaa litran kieppaa, että menettiin kierroksella. Se oli aika paljon. En mä tiedä, se litraa, mutta... No kaksi. Ämpärillinen. Niin se saattaa äkkiä tulla yli. Se vois panna virtsat päälle siellä. Kahtu, että... Se maa alkoi joku 40 litraa tuo. Sillä lailla. Puolivälin rouvi. Ja se on varmaan vähän viiveellä kuitenkin tullut. Minkähän siinä käy niin, että kun minä aikani pyörittelin tässä, niin se tulee yli tuosta. Tulee varmasti. Tää siirtää tämä vekotin sitten tuohon portiin. Pehusviekki, kun se oli tuota, vetään toiseen suuntaan, imettää vähän se. Kato, se olikin hyvä. Tämä vettää toiseen suuntaan näköjään, niin ei tullutkaan. Eipä tullutkaan juuri yli siitä. Äkkiä se tää. Ei oo, ei se oo, se on tosiaan mennee melkein litra yhdellä kiepillä tuolla, en nyt tiedä. Nyt tiedä, oliko se niin vai näin. Kiitos pojat. Kiitos kuvauksesta. Kuvauksena oli erittäinkin osuva. Rapaset on.
Otetaanko lokaasuja kiinni? Ei lokaasuja. Mikä verran? Mä hyökkiä. Tankkausasema siellä, missä sinäkin. Thank you.
No se, että miksi te tehdään tällä lailla, niin me nyt päätettiin, että kaikki nuo isotkin, niin tehdään valmiiksi klapeiksi, kun jos niitä tekisi metriseksi, sitten kuivattaa niitä pinoita metrisen pinnoon ja sitten vielä joskus katkone ja tehdä tämmöisiksi klapeiksi. Katsotaan nuo muuahassun puut tuossa 33-senttisiksi ja nylkytetään käsin ne tuonne halkaisulaitteeseen ja saa saman tien klapeiksi ne ja piste. Niin päin. Vaikka vähän käsityötä ja vaikka tämä näyttää vähän sutkilta, mutta meillä on aikaa vielä. Ei oo mitään hätää ja tässä ei niin hirveästi näitä puuta ole. Tämä on tälle kaudelle tehtyä ja kesäaikana pikkuhiljaa kehitellä sitten systeemiä ja tukkipöyttä ja muuta tuommoista juoksemista. No nyt tehdään näin. Tuohon pitää aina seuraavaa satsia varten tehdä vähän sen maahan, mutta nyt tänne tarvii lisää alustoja. Olisiko siinä? Laskemaan. Yes box. Pitää sitten seuraavassa välissä ajaa taas tuolta noita tänne, niin saadaan lavoja. Kun on noita kirkkaampia, siistimpiä lavoja, niin käytetään. Joo, ei se mitään. Joo, se on kello 20:20 illalla ja aivan mielettömän upea sää. Kerta kaikkiaan. Eiköhän se päivä ole nyt Phuketissa niin sanotusti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 säkkiä kertaa 1,5 mottia virallinen mitta. Näillä ei ole mitään merkitystä, vaikka siinä olisi 1,5 tai 2 mottia, kun ne vie asiakkaalle sillä lailla, että ne tyhjennetään irtotavarana kippivaunuun. Niin sitten kun se kippivaunu täyttyy 3 kuution kohdalla tai 6 kuution kohdalla tai minkä hyvänsä, niin sitten siinä on sen verran, että siinä on sen puolesta niin ihan sama. Annaan vaan mahdollisimman täyteen, että menee mahdollisimman paljon kerralla. Mutta jokaisessa nyt vähintään kulkeutuu se 1,5 kuutio jo kuitenkin. Ihan tassaus vielä kuitenkin pakkasta huomisaamuna. Niin. Tasottuneeko se? Näin meillä tänään ja puisteillä sitten. Jatketaan huomenna. Mä yritän saada videon vemputettua.
kaiken kansan katsottavaksi. Kolme kovaa koota. Kaiken kansan katsottavaksi.